Hyvä. Eli kaikille oikein lämpimästi tervetuloa tähän etäselkäjoogaan. Ja tosiaan uusille mun nimi on Solja Temmes ja ohjaan tuolla Kalliolassa näitä etäjoogakursseja ja asun siis itse Porvoossa, niin pidän täällä sitten useammassa paikassa tunteja. Ja oikeastaan kaikilla näillä mun joogatunneilla niin fokus on enemmän tai vähemmän täällä selässä ja selkärangassa ja syvissä tukilihaksissa, jotka kannattelee meidän selän asentoa. Ja kaikki nämä harjoitukset, joita mä ohjaan, niin ne on aika semmoisia rauhallisia ja lempeitä. Ja me keskitytään tosi paljon hengitykseen ja hengityksen syventämiseen, hengityksen rentouttamiseen. Ja vaikka ne on tavallaan näennäisesti aika semmoisia lempeitä, niin ne vaikuttaa tosi syvälle ja tosiaan niin vahvistetaan sitä tukilihaksistoa ja sitä kautta tuodaan sitä pituutta sinne selkään ja myös poistetaan niitä jännityksiä ja kireyksiä sieltä selän alueelta. Ja useimmilla meissä ne jännitykset, kireydet, ne kertyy tiettyihin paikkoihin. Eli me tosi paljon keskitytään näillä tunneilla tänne lantioalueelle, lonkkiin. Ja silloin kun me avataan lantiota, lonkkia tai tuodaan sinne sitä liikettä, niin me vaikutetaan tänne alaselkään. Eli tuodaan sinne alaselkään lisää tilaa. Ja sitten tosi paljon myös keskitytään tänne yläselkään, lapojen alueelle, hartioihin, niskaan, että sinnekin helposti tulee sitä kireyttä. Ja monesti ehkä nykyajan ihmisillä se istumisasento ei ole ehkä se kaikista ideaalein, että helposti ne olkapäät tulee eteen ja yläselkä pyöristyy, niin lähdetään vahvistamaan tätä rintakehän aluetta ja tuodaan tänne sitä avausta. Ja totta kai semmoisena päällimmäisenä tärkeimpänä teemana on tuoda tavallaan koko kehoon kokonaisvaltaisesti hyvinvointia. Ja sellaisilla monipuolisilla harjoituksilla. Nannallekin tervetuloa. Moikka. Moi, kiitos. Hyvä. Me voitaisiin lähteä tekemään. Ja mä ajattelin, että tänään aloitetaan tämmöisellä lepoasennolla, jossa me tuetaan selkää. Eli tullaan sinne matolle ja ota tosiaan vähän tyynyjä siihen aluksi mukaan. Ja jos sulla on tämmöinen joogatiili, voit käyttää tätä, mutta tällaisia ei mitään tarvitse olla. Ei tarvitse erikseen hankkia. Että ihan vaan niin tavalliset tyynyt käy näihin meidän harjoituksiin. Mutta mä nyt tuon tämän tiilen, kun multa tällainen löytyy, niin tänne alle. Ja sitten voi, jos on tämmöinen pitkä joogatyyny, niin voi käyttää tätä näin. Mä tuon sen tänne tiilen päälle. Tai sitten otat vaan ihan tavallisia tyynyjä, 2-3 kappaletta, laitat niitä tähän pitkittäin. Ja rakennetaan tällainen hyvä tuki sinne selän alle. Ja tullaan sitten makaamaan sinne niin, että selkä tulee sen tyynyn päälle. Olet tämmöisessä taaksepäin nojaavassa asennossa, jossa rintakehä pääsee avautumaan. Ja tässä voi joko suoristaa jalat ihan suoriksi tai pitää polvet koukussa. Polvet saa myös nojata toisiaan vasten. Hetken aikaa hengitellään tässä, annetaan koko selän rentoutua. Mä aina aloitan kaikki tunnit rentoutuksella ja lopetan kaikki tunnit rentoutukseen. Ja siinä välissä tehdään paljon kaikkea muuta. Eli hae rauhassa se hyvä asento. Ja tarkista, että niska on pitkänä. Eli voit tuoda leukaa hieman kohti kaulaa. Anna käsien tulla rennosti alas.
Anna jalkojen laskeutua. Ja tunne, miten rintakehä pääsee avautumaan. Ja annetaan hengityksen pidentyä, syventyä. Anna keuhkojen täyttyä sisään hengityksellä ja ulos hengityksellä tyhjentyä. Eli pitkä rento hengitys omaan tahtiin. Et helposti arjessa se meidän hengitys on aika pinnallista. Tapahtuu siellä keuhkojen yläosassa. Niin nyt koitetaan täyttää keuhkot kunnolla ja sitten hitaasti päästetään ilma keuhkoista pois. Ja nyt kun rintakehä pääsee avautumaan tässä asennossa, niin tuo huomio tänne rintalastan alueelle, tähän rintakehän keskikohtaan. Ja tunne, miten tämä kohta sisähengityksellä vähän laajenee, vähän kohoaa. Ja ulos hengityksellä anna sen painautua alas ja rentoutua täysin. Ja samalla tunnet, miten yläselkä painautuu tukea vasten. Vielä muutama hengitys tässä. Anna huomion tulla sinne kasvojen alueelle. Ja pyri rentouttamaan kasvot niin, että alaleuka saa hieman laskeutua. Rentoutat suun alueen. Rentoutat posket. Rentoutat silmät. Ja rentoutat otsan. Koko kasvojen alue pehmenee. Ja sitten voit vähän liikutella käsiä ja tuo kyynärpäät koukkuun niin, että kyynärpäät tulee sinne lähelle kylkiä ja kädet tulee tähän ylös sivuille. Ja tunne taas, miten rintakehä avautuu ja olkapäät painautuvat alaspäin. Ja lähde tästä ulos hengityksellä viemään käsiä pitkälle taakse. Sisähengitys, koukista kyynärpäät. Ja teet näin muutaman hengityksen ajan, eli ulos hengityksellä viet käsiä pitkälle pään taakse. Sisähengityksellä koukistat kyynärpäät. Hyvä, ja anna käsien laskeutua. Ja tullaan sieltä vähitellen ylös. Nyt haluat, voit tulla vähän sieltä kyljen kautta.
Ja otetaan ne tuet sieltä selän alta. Ja palataan vielä sinne selinmakuulle. Ja anna polvien koukistua niin, että polvet tulee kohti kattoa, jalkapohjat tulee lattiaa vasten. Ja tosiaan tällä kurssilla meillä on huomio siellä syvissä lihaksissa, niin lähdetään tässä puoliselinmakuasennossa tuomaan huomio sinne syviin tukilihaksiin. Eli jos haluat, voit laittaa kädet sinne alavatsan päälle ja hengitä hetken aikaa omaan tahtiin ja tunne, miten vatsa liikkuu hengityksen mukaan. Eli koitetaan suunnata hengitystä sinne vatsan pohjaan asti. Ja kaikki nämä harjoitukset, mitä tehdään, niin voit hyvin tehdä silmät kiinni. Et ei tarvitse koko ajan katsoa sitä ruutua. Mä yritän koko ajan pitää sut mukana tässä harjoituksessa ja ohjeistaa. Niin riittää, että kuulet vaan mun äänen ja seuraat niitä vinkkejä ja ohjeita, mitä täältä annan. Ja kaikkea ei tarvitse myöskään ottaa vastaan. Eli tavallaan anna huomioon olla siellä omassa kehossa ja ota se vastaan, mitä tällä hetkellä tuntuu tarpeelliselta. Hyvä. Ja tosiaan huomaat, että sisähengityksellä vatsa hieman kohoaa, uloshengityksellä se painautuu alas. Niin lähdetään kasvattamaan tätä liikettä alaspäin, eli uloshengityksellä vedät napaa sisäänpäin. Tunnet, miten syvät lihakset aktivoituvat ja alaselkä painautuu sinne lattiaa vasten. Sisähengityksellä rentouta. Uloshengitys, vedät napaa sisäänpäin. Sisähengityksellä rentouta. Eli siellä lantiossa tapahtuu pieni liike. Lantio kallistuu eteenpäin, kun hengität ulos. Hyvä. Ja sitten käsien tulla sinne lähelle vartaloa. Ja ulos hengityksellä, samalla kun vedät napaa sisään, anna taas käsien tulla pitkälle sinne pään taakse. Ojenna koko selkää. Ja sisähengityksellä kädet palaavat takaisin. Ulos hengitys, aktivoi vatsa, vie käsiä taakse. Katso, että niska pysyy pitkänä, leuka tulee hieman kohti kaulaa. Tunne koko selkä pitkänä. Lattia on semmoinen hyvä tuki ja hyvin nopeasti kertoo meille sen selän asennon. Tunnet, mitkä kohdat selästä painautuu sinne lattiaan. Ja pystyt tässä tuntemaan, miten selkä ojentuu, kun aktivoit niitä syviä lihaksia. Ja koko ajan tunnet, miten yläselkä on leveänä, miten olkapäät painautuvat sinne lattiaa vasten ja liikkuvat. Ja anna käsien olla rennot. Käsiä ei tarvitse jännittää, niitä ei tarvitse tavallaan pidentää hirveästi sinne taakse ja tuoda käsiä sinne korvien lähelle, vaan enemmänkin tuot sinne hartioihin tilaa. Kevyet kädet. Hyvä, tee vielä viimeinen. Ja taas kun kädet tulee kohti kattoa, niin anna niiden jäädä kohti kattoa. Ja taas oikein upota ne olkapäät sinne lattiaa vasten. Tunnet, miten yläselkä on leveänä. Ja sitten voit sisähengityksellä antaa oikean käden kohota ylös kohti kattoa.
Niin, että rintakehä vähän kallistuu sinne vasemmalle, selkä kiertyy ja ulos hengityksellä palautat sen oikean olkapään lattiaan. Vasen käsi kohoaa, pidennät kättä ja ulos hengityksellä käsi palaa sinne, ja olkapää palaa sinne lattiaan. Ja jatka oman hengityksen tahtiin, eli sisäänhengitys aina kohottaa kättä ja ulos hengityksellä olkapää painautuu lattiaan. Oikein hyvä. Ja siitä voidaan antaa käsien koukistua niin, että otat sieltä kyynärpäistä kiinni. Ja lähde viemään kyynärpäitä sivulta sivulle niin, että selkä kiertyy. Ja kohita pitää jalat aika lailla paikoillaan niin, että polvet pysyy kohti kattoa. Eli se liike tapahtuu siellä yläselän alueella. Oikein hyvä. Ja sitten laske kädet sinne sivuille, muutama syvä hengitys. Tunne yläselkä. Ja tunne pään paino lattiaa vasten. Ja voit tosiaan hieman tuoda sitä leukaa kohti kaulaa ja tunnet niskan pitkänä. Ja voit kuvitella, että pää on semmoinen painava keilapallo, joka lähtee liukumaan puolelta toiselle lattiaa pitkin. Ikään kuin se liukuisi omalla painollaan. Eli lähdet kääntämään päätä puolelta toiselle ja huomaa tuntemukset siellä niskassa. Anna yläselän painautua kohti lattiaa. Niin painava pää kuin mahdollista. Joitakin voi myös ottaa mielikuva semmoisesta painavasta jauhosäkistä, joka kallistuu tavallaan puolelta toiselle, kun se jauho tai hiekka lähtee valumaan toiselle puolelle. Eli niin painava se pää saa olla. Meillä on monesti siellä pään alueella, takaraivossa, kallonpohjassa paljon semmoista kireyttä, mitä ei välttämättä huomata. Niin tässä kun pää liukuu lattiaa vasten, niin voit tuntea, miten se päänahka rentoutuu. Ja anna myös kasvojen ja leukojen rentoutua. Pää painaa sen 5 kiloa suurin piirtein. Niin voit upottaa sen koko 5 kiloa sinne lattiaa vasten. Ja antaa myös niskan hetken aikaa levätä ilman, että sen tarvii kannatella sitä painavaa päätä. Hyvä. Ja sitten voit palata keskelle ja anna leuan tulla ylös kohti kattoa ja alas kohti kaulaa. Taas sitä omaa niskaa tunnustele, että miten pitkälle haluat sen liikkeen viedä. Ja tässä voi myös avata silmiä, viedä katsetta taaksepäin ja eteenpäin.
Ja kun liikutat leukaa tälle eteen ja taakse, huomaa mitä siellä rintakehän alueella ja yläselässä tapahtuu, miten se selkäranka reagoi tähän liikkeeseen. Oikein hyvä ja palaa keskelle. Vielä hetken aikaa pysytellään siellä niskan alueella ja tuodaan kädet ristiin ja tuodaan kädet pään taakse vähän niin kuin tyynyksi. Eli jos sulla on siellä pään alla tuki, niin voit ottaa sen pois ja anna kyynärpäiden tulla sivuille. Hengitä tässä hetken aikaa ja suuntaa hengitystä sinne hartioihin. Anna yläselän painautua alas. Ja sitten voidaan tuoda kyynärpäät ylöspäin kohti kattoa. Ja taas käsien avulla nosta päätä hieman sieltä lattiasta. Ja sitten hitaasti käsien avulla käännä päätä oikealle. Käännä päätä vasemmalle. Ja taas hitaasti oikealle. Ja hitaasti vasemmalle. Koko ajan antaa sitä päänpainoa käsille. Ja tunnet, miten käsien paino laskeutuu lapaluille. Ja palaa taas keskelle. Ja hitaasti laske pää alas. Tuo leukaa hieman kohti kaulaa ja laske kädet sivuille. Oikein hyvä. Tunne yläselkä, tunne pään paino. Ja hengitä syvä sisään hengitys. Hengitä pitkä ulos hengitys. Ja tarkista taas, että jalat on hyvässä asennossa, ei liian lähellä, ei liian kaukana, niin että polvet tulee kohti kattoa ja jalat on lantion leveydellä. Ja lähdetään taas vetämään kevyesti napaa sisäänpäin, koeta pyöristää sitä alaselkää, tuoda hääntäluuta sinne jalkojen väliin. Eli alaselkä saa ihan kunnolla pyöristyä, lantio tulee vähän eteenpäin. Sitten koita viedä sisähengityksellä lantiota vähän notkolle niin, että se selän notko kasvaa ja ehkä saat pujotettua käden sieltä selän alta. Eli tällaista liikettä hetken aikaa. Tuot lantiota eteen ja kallistat sitä taakse. Uloshengityksellä eteen, sisähengityksellä kallistat taakse. Eli saadaan sinne alaselkään liikettä ja vähän tavallaan sen liikkeen avulla tehtyä lisää tilaa sinne alaselän nikamien väleihinkin. Hyvä. Ja sitten palauta lantio sinne lattiaan. Ja uloshengityksellä taas vedä kevyesti napaa sisään. Tunne, miten lantio kallistuu eteen. Ja lähde sitten vähitellen nostaa lantiota lattiasta. Se voi olla ensin ihan pieni nosto. Ja uloshengitys rullaa lantio. Sisähengityksellä rullaa takaisin alas. Eli uloshengityksellä painat jalkapohjaa lattiaan, vedät napaa sisään, annat lantio hieman kohota ja sisähengityksellä hitaasti rullaat alas. Ja tee oman hengityksen tahtiin ja koitetaan tosiaan tuoda liikettä koko selkärankaan. Aloita pienestä nostosta ja vähitellen voit tuoda lantiota ylemmäksi. Ja jos haluat tänään keskittyä sinne alaselän alueelle, niin sitten vaan teet niitä pienempiä nostoja, koita tuoda sinne sitä liikettä.
Ja aina jos siltä tuntuu, että haluat pitää pientä taukoa tässä, kun tehdään näitä liikkeitä, niin ihan omaan tahtiin voit aina pitää sitä taukoa. Oikein hyvä. Ja mitä korkeammalle se lantio kohoaa, niin sitä enemmän tunnet, miten yläselkä painautuu sinne lattiaa vasten. Hyvä. Ja tehdään vielä muutama liike ja otetaan taas ne kädet mukaan. Eli samalla kun kohotat selkää, niin anna käsien tulla pitkälle pään taakse. Ja sisähengityksellä kädet palaavat takaisin. Tunne, miten jalat painautuvat sinne lattiaan. Ja ne, jotka on tehneet mun kanssa pidempään, niin voit tuoda huomioon tosiaan sinne jalkapohjiin. Koita tuntea kantapäät, pikkuvarpaan ja isovarpaan tyviä. Näitä kolmea kohtaa jalkapohjissa pyrit tuomaan sinne lattiaa vasten. Niin silloin paino tulee tasaisesti kaikkialle jalkapohjaan. Saat sieltä jaloista hyvän tuen. Jalanne polvikaaret aktivoituvat, kun painat näitä kohtia. Ja varpaat saa pysyä rentoina, niitä ei tarvitse jännittää tässä. Mieluummin aina tuodaan sinne varpaisiin vähän lisää tilaa, niin se kans tavallaan linjaa sitä lantion asentoa hyvin. Hyvä. Ja tehdään vielä viimeinen nosto. Voit antaa käsien jäädä sinne lattiaa vasten. Hetken aikaa hengitellään tässä. Oot niin pitkään kuin tänään tuntuu hyvältä. Paina jalkapohjaa lattiaan ja anna yläselän laskeutua lattiaa vasten. Ja sitten hitaasti laskeudutaan ja voit tuoda sinne lantion alle jonkun tuen. Se voi olla se joogatiili tai tyyny. Tai voit laittaa kädet päällekkäin, tuoda ne sinne ristiselän alle. Eli tullaan hetkeksi tähän tuettuun siltaan. Ja annetaan tässä lantion painautua sinne tuen päälle. Ja tosiaan tämä tuki tulee sinne ristiselän alle, missä tuntuu alaselässä sellainen litteämpi kohta. Olet löytänyt sen hyvän asennon. Voit hengittää muutaman syvän hengityksen. Oikein hyvä. Ja pidetään vielä hetken aikaa lantio siinä tuen päällä. Tuodaan kädet tänne kylkien päälle niin, että voit levittää ne kyynärpäät sinne sivuille. Ja tunnet sormilla ne kylkiluut tästä edestä ja sivuilta. Ja lähdetään taas syventämään, pidentämään hengitystä. Aktivoidaan sitä alavatsan tukea ja tunne liike siellä kyljissä tässä asennossa. Ja nyt kun lantio on kohotettuna vähän ylempänä sitä rintakehää, niin se rentouttaa meidän pallea, joka on se meidän tärkein hengityslihas.
Niin kun hengität tässä sisään, voit pikkasen vetää napaa sisäänpäin ja tunne, miten keuhkot täyttyvät, tunne, miten ne kylkiluut vähän kohoavat ja laajenevat ja yläselkä painautuu sinne lattiaa vasten. Ja ulos hengityksellä rentouta täysin. Eli nyt sisäänhengityksellä aktivoidaan se tuki. Ja jatka omaan tahtiin, hengitä sisään, vedä napaa sisäänpäin. Ja ulos hengitys, rentouta, yläselkä painautuu lattiaan. Tee muutama kerta omaan tahtiin. Ja vielä viimeinen vahva sisäänhengitys. Ja rento ulos hengitys. Anna käsien laskeutua. Ja edelleen pidetään tuki siellä lantion alla, jos mahdollista. Ja anna nyt oikean jalan tulla ylös kohti kattoa. Hetken aikaa pidät jalkaa siinä ylhäällä. Voidaan vähän pyörittää nilkkaa. Ja toinen suunta. Koko ajan tunnet, miten yläselkä painautuu sinne lattiaa vasten rentona. Sitten lähdetään laskemaan tätä oikeaa jalkaa niin, että se ei tule sinne lattiaan asti, vaan se säilyy tässä lantion korkeudella. Lähdet pidentämään jalkaa sinne eteenpäin. Annat oikean käden tulla taakse, myös niin, että käsi ei tule sinne lattiaan vasten, vaan pysyy hieman irti lattiasta. Ja lähde tässä ulos hengityksellä venyttämään kättä ja jalkaa poispäin toisistaan. Sisähengityksellä voit vähän rentouttaa ja ulos hengityksellä vielä pidennät. Oikein hyvä. Ja sitten koukista taas se oikea jalka, laske oikea käsi. Annetaan vasemman jalan tulla ylös kohti kattoa. Hetken aikaa vaan pidät jalkaa ylhäällä. Ei tarvitse mitenkään väkisin ojentaa jalkaa suoraksi, polvi voi olla hieman koukussa. Ja tunnet, miten jalan paino laskeutuu sinne lonkalle. Lähde vähän pyörittämään nilkkaa. Ja toinen suunta. Hyvä. Ja pidä jalka siellä ylhäällä. Lähde sitten laskemaan jalkaa. Anna jalan olla pitkänä, työnnä jalkapohjaa sinne eteenpäin. Vasen käsi tulee taakse. Ja lähde ulos hengityksellä pidentämään koko kehon vasenta puolta. Sisähengityksellä vähän rentoutat, ulos hengityksellä pidennät. Sisähengitys ja vielä ulos hengityksellä haet paljon pituutta koko kehon vasemmalle puolelle. Ja sitten koukistat jalan, lasket käden alas. Lähdetään painamaan jalkapohjaa lattian, annetaan lantion kohota. Otetaan tyynytiili sieltä selän alta pois. Ja lähde hitaasti rullaamaan selkä alas. Eli oikein kunnolla pyöristät taas alaselkää. Nikamalta rullaat alas. Ihan lopuksi voit kohottaa vielä kantapäät lattiasta ja laskea lantion alas
Saat vielä vähän lisää pituutta sinne alaselkään. Hyvä. Ja sitten voit koukistaa polvet vatsan päälle. Halata polvia. Keinua puolelta toiselle. Oikein hyvä. Tuodaan vielä jalat ylös kohti kattoa. Ravistellaan jalat oikein kunnolla näiden liikkeiden jälkeen. Otin pitkään tässä jalat koukusta, kunnon ravistelut. Lähde vielä pyörittämään nilkkoja. Ja toinen suunta. Hyvä. Ja jätetään sitten jalat sinne ylös. Polvet voi olla hieman koukussa. Ja tunne, miten jalkojen paino laskeutuu sinne lonkille ja alaselkään. Ja anna vielä käsien tulla ylös. Ja tunne, miten käsien paino, olkapäiden paino laskeutuu sinne lattiaan. Tunnet molemmat lapaluut. Kyynärpäätkin on aika rentoina. Eli vähän niin kuin tämmöinen väärinpäin oleva pöytä, jos on tämmöiset kiemurat antiikkijalat. Ja nyt vaan hengittelet sinne selkään. Pitkät syvät hengitykset ja tunnet, miten jokaisella uloshengityksellä selkä painautuu lattiaa vasten. Mahdollisimman rennot kädet ja jalat. Ja sitten anna käsien ja jalkojen laskeutua ja levitä sinne lattialle. Suorista jalat, anna käsien jalkojen rentoutua. Ja hetken aikaa ihan vaan huomaa tuntemukset kehossa. Tunne molemmat jalat, tunne lantio, tunne yläselkä ja molemmat kädet. Ja hengitä sisään. Hengitä ulos. Hyvä. Jatketaan vielä ihan hetken aikaa tässä selin makuulla. Tehdään tuulilasin pyyhkiä liike jalkaterillä. Eli tässä me lähdetään avaamaan varpaita sivuille selin makuulla. Sitten me tuodaan varpaat toisiaan kohti. Eli avaat varpaat sivuille ja sitten toisiaan kohti. Lähde tekemään tätä liikettä rytmisesti. Eli löydät semmoisen oman hyvän rytmin. Se voi olla vähän nopeampi, se voi olla hitaampi. Joka tapauksessa pidät polvet pehmeinä ja tunnet, miten tämä jalkaterien liike lähtee avaamaan lonkkia ja kiertää niitä sisäänpäin. Ja se vaikuttaa sinne meidän ristiselkään. Tämä on ihan parhaimpia liikkeitä tuomaan rentoutta sinne alaselän ja ristiselän alueelle. Ja jatketaan tätä hetken aikaa omaan tahtiin. Ja voit toki tässäkin kokeilla välillä tehdä liikettä vähän hiljempää. Ja sitten vähän nopeampaa. Ja koita pitää koko muu vartalo niin rentona kuin mahdollista. Eli selkä saa painautua sinne lattiaa vasten.
Pää lähtee ehkä vähän nyökyttelemään mukana. Tehdään vielä hetken aikaa. Ja hengittelet ihan vapaasti nenän kautta sisään ja ulos. Oikein hyvä. Ja sitten rentouta jalat alas, jos täytyy vähän ravistella jalkoja, ravistele. Ja anna niiden sitten laskeutua sinne lattiaa vasten. Ja huomaa tuntemukset jaloissa. Tunne jalkojen paino. Ja hengitä sisään. Ja hengitä ulos. Hyvä. Annetaan sitten polvien koukistua ja koukista oikea polvi vatsan päällä. Lähdetään vielä vähän avaamaan lonkkia. Ja ensin voit pitellä siitä oikeasta polvesta ja lähde ulos hengityksellä tuomaan polvea kohti oikeaa kainaloa. Sisähengityksellä aina vähän peruutat, hellität, eli ulos hengityksellä suuntaat polvea sinne pitkälle alaspäin kohti rintakehää ja kainaloa. Oikein hyvä. Lähdetään sitten pyörittelemään polvea ja jos haluat, niin jätä oikea kämmen siihen polven päälle tai laske molemmat kädet alas. Ja voit ensin tehdä vähän pienempiä ympyröitä sillä oikealla polvella. Eli lähdet avaamaan polvea sinne sivulle. Ja vähitellen liike saa kasvaa. Ja voit aina ulos hengityksellä avata polvea sivulle. Sisään hengityksellä tuoda keskelle. Ja jos tässä haluaa, niin voi myös suoristaa sitä vasenta jalkaa. Voit pikkasen aktivoida sitä jalkaa, eli työntää jalkapohjaa sinne eteenpäin. Vähän niin kuin siellä olisi näkymätön seinä vastassa. Ja vielä viimeinen ympyrä ja anna sitten jalan laskeutua. Suorita molemmat jalat. Taas jos tarvii vähän heilutella, ravistella jalkoja, niin liikuttele. Sitten anna jalkojen laskeutua ja huomaa tuntemukset siellä jaloissa. Ja miltä se oikea jalka tuntuu? Miten se painautuu sinne lattiaan? Hengitä sisään. Hengitä ulos. Ja annetaan taas polvien koukistua ja tuo nyt vasen polvi sinne vatsan päälle. Ja taas ulos hengityksellä suuntaa polvea kohti vasenta kainaloa ja sisään hengityksellä voit vähän hellittää. Eli aina kun tuot polvea lähemmäksi, niin tunne miten se alaselkä vähän pyöristyy. Lantio kallistuu eteenpäin. Hyvä. Ja jos haluat, jätä se vasen kämmen polven päälle tai tuo kädet alas ja lähdet tekemään polvella ympyröitä. Annat polven avautua sinne sivulle. Ja ulos hengitys, polvi avautuu sivulle. Sisään hengityksellä tulee keskelle.
Vähitellen voit kasvattaa liikettä ja antaa sen myös hidastua. Jos haluat suoristaa sen oikean jalan, voit suoristaa ja hieman aktivoi sitä oikeaa jalkaa, jos se on suorana, eli työnnä sitä jalkapohjaa eteenpäin. Oikein hyvä. Ja sitten anna jalan laskeutua. Ja voit suorittaa molemmat jalat. Jos tarvitsee vähän ravistella jalkoja, ravistele. Ja sitten vaan hetken aikaa huomaa tuntemukset siellä jaloissa. Hengittele ihan vapaasti. Ja hengitä sisään. Hengitä ulos. Ja anna sitten oikean polven taas koukistua sinne lähelle vatsaa. Ja tuu tähän selkäkiertoon, eli polvi tulee sinne vasemmalle. Jos haluat tuoda tänne polven alle tyynyä, niin voit tuoda. Ja vasen käsi voi tulla sinne polven päälle, oikea käsi voi avautua sinne oikealle sivulle. Ja voit tässä vielä lähteä liikuttamaan päätä sivulta sivulle. Tuoden sinne niska-avausta. Anna pään olla painava. Hyvä, ja vähitellen palaa takaisin keskelle. Tuo lantio saman linjaa yläselän kanssa. Ja annetaan vasemman polven koukistua. Tuoda sen tyynyn sinne oikealle puolelle ja lähdetään viemään polvea oikealle. Tarvittaessa tue-asento. Anna vasemman käden avautua sinne sivulle. Ja tässäkin tarkistaa, että se vasen käsi ei tule tavallaan tänne olkapään yläpuolelle, vaan mieluummin tuot sitä vähän alemmaksi. Ja tässä lähdetään hitaasti kääntämään päätä puolelta toiselle. Tai voit toki pitää pään ihan paikoillaan ja hengitellä siinä. Hyvä, ja palaa takaisin keskelle. Tuo polvet koukkuu vatsan päälle, keinu puolelta toiselle. Ja sitten voit tulla jommalle kummalle kyljelle ja sieltä vähitellen
nousta ylös. Ja tullaan vielä lopuksi istumaan. Voit tulla mihin tahansa mukavaa istuma-asentoon. Ja kannattaa tuoda sinne lantio alle vähän tukea ja tuu tavallaan, jos olet risti-istunnassa tai jalat suorina, niin tuo se tuki tänne tai tuu tavallaan sen tyynyn reunalle istumaan, niin saat kallistettua lantiota vähän eteenpäin ja alaselkä pääsee pitenemään. Hyvä. Tähän vielä muutama liike ennen loppurentoutusta. Ja voit laittaa kädet siihen jalkojen päälle. Ja tuodaan sisään hengityksellä rintakehää eteen ja ulos hengitys pyöristä selkää taakse. Oikein hyvä. Ja sitten palaa keskelle. Hengitä sisään. Ja hengitä ulos. Ja päätetään harjoitus, tai ennen loppurentoutusta tehdään vielä hengitysharjoitus. Ja tässä me tuodaan kädet tähän sivuille, laitetaan kädet pehmeästi nyrkki. Ja ulos hengityksellä me tuodaan kädet ristiin tähän eteen. Sisähengitys keskellä ja ulos hengityksellä kädet tavallaan ristiin täällä pään takana. Eli sisähengitys, kädet sivuilla, ulos hengityksellä kädet ristiin edessä. Sisähengitys sivuilla ja ulos hengitys kädet ristiin takana. Lähdetään samalla avaa hartioita tämän liikkeen avulla. Ja taas voit löytää vähän semmoisen rytmisemmän hengityksen, rytmisemmän liikkeen, eli voi olla pikkasen nopeampikin tämä. Eli omaan tahtiin, joko hitaammin tai vähän nopeammin. Koko ajan nenän kautta hengittäen. Laittaa silmät kiinni, keskittyä omaan hengitykseen. Ja vielä viimeiset hengitykset. Ja sitten anna käsien laskeutua. Jos haluat, niin pyöräytä vähän olkapäitä. Ihan hetkeksi pysähdy siihen istumaan. Anna hengityksen pidentyä. Tunne koko selkä. Tunne, miten istuilut painautuvat sinne tukea vasten. Ja tunne, miten päälaki kohoaa kohti kattoa. Ja tunne, miten hartiat laskeutuvat. Olkapäät tulevat hieman taakse ja alas. Rintakehä on laaja. Ja hengitys kulkee kevyesti ja rennosti.
Ja siitä voidaan vähitellen palata sinne selin makuulle, loppurentoutukseen. Eli hae mukava asento. Voit laittaa lämmintä päälle tarvittaessa. Ja voit hengittää vielä muutaman syvän hengityksen, puhaltaa ulos suun kautta. Huokasta haukotella, jos siltä tuntuu. Hyvä. Ja sitten voit antaa hengityksen palata siihen omaan luonnolliseen hengitykseen. Hengitys saa hiljentyä ja keventyä. Ja tunnet, miten koko keho painautuu kohti lattiaa. Tunnet ne kohdat, jotka koskettaa lattiaa. Ja tunnet, miten lattia kannattelee kehoa. Ja voit tuntea molemmat jalat, jalkojen painon. Voit tuntea molemmat kädet. Tunne lantio. Tunne koko selkä. Tunne vatsa, kyljet ja rintakehä. Ja tunne, miten hengitys liikuttaa ylävartaloa. Ja tunne pään paino. Anna kasvojen pehmetä. Tunne vielä koko keho päälaesta jalkapohjiin asti. Ja voit jatkaa rentoutusta niin kauan kuin hyvältä tuntuu. Mä päätän meidän yhteisen osion tänään tähän ja kiitän omasta puolestani. Nähdään taas ensi viikolla. Kiitos.